Holla! Minun nimeni on Jon Olauksi ja tervetuloa makutestiin! Makutestinä on PPQ Mr. Panini. Anneksi. Eiköhän lähdetä testailee. Tännöstä versiota en oo ikinä syöny. Mä olen vaan sitä toista versiota syöny. No. Pysy siinä. Onhan tämä ihan hyvä. Mä en tajua, miksi kämpissä ei tykkää tästä. Mukaan tää on paha, tää on hyvä. Meikäläinen aina en tykkää. Ja meikäläinen syötöi loppuu ilman videolla 5/5. Joo. Heippa!